Morjesta! Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa ajattelin ottaa teidät mukaan tällaiseen projektiin. Mulla on tullut paketti Hongkongista. Tiedän kyllä tasan tarkkaan, mitä täällä on. Ja siis nyt en puhu, että Hongkongista Kiinasta, vaan Hongkong Centeriin. Tuossa muutama tunti sitten tuli tilaamani paketti. Ja tiedän kyllä, mitä täällä on, mutta ajattelin silti avata tämän boksin teidän kanssanne. Ja mulla oli vähän ongelmia ton kameraständin kanssa, koska... No... Minä tuohipää olen unohtanut sen meidän autoon ja autoon liikenteessä ja ei tule kotiin kuin vasta 10 jälkeen. Ja piti siis vähän säveltää ton kameratelinen kanssa. Mutta pidemmittä puheitta, otetaan tosta noin sakset ja aletaan katsomaan, että mitä paketista löytyy. Ai että. Heti näin alkaisiksi. Uutta PicSadia, isompaa kokoa, syksyn haukikarkeloihin. Ja tämä on siis tosiaan tämä, nämä on ihan uusia värejä, jotka on tullut tossa noin tämän vuoden puolen myyntiin. Oli niin näppärän värinen, että ajattelin ottaa tuon PFT-lippis. Ei kyllä nyt, no katsotaan, mitä näyttää. Onks mä nyt tyylikäs? Tää on vähän pienehkön oloin toi. Johtuen ehkä siitäkin, että mulla on iso pää. Jatketaan vielä samoin linjoin. Lisää PicSadia. Tää oli kans tosi näppärä. Näppärähkö väri ja ajattelin ottaa kokeiluun. Olen siis tähän asti uittanut pelkkiä PicSad junnui, mutta tossa on ajattelin, että rupeen noita isompia vesiä nyt koluamaan sitten, kun syksy tulee ja vedet kylmenee, niin jos vaikka mahdollistaisi niiden isompien haukien saamisen. Junnutkin on toiminut kyllä ihan mukavan hyvin. Tämä ei kyllä mielestäni ole se väri, mitä tilasin. Mutta tuossa sivussa on kuitti, niin katson sen läpi. Toisaalta tää on kyllä tällainen Motor Oil -värinen ilmeisesti. Saattaa jopa toimiakin. Mä kyllä tilasin mielestäni Baby Brownin. Tuplaholkkeen vaijereit varten. Lähinnä perukkeisiin sun muihin. Noi alkoi olla lopussa, niin piti tilata lisää. Mikä tämä on? Viekää se pois täältä. Jaha, sitten PFT:n tuubihuivi, koska ajattelin, että nyt tarvitaan kalareissuille joku tyylikkäämpi puffahuivi ja näitä kun tykkää käyttää lähinnä senkin takia, että kun käyttää GoProta, niin tää on mukava laittaa siihen alle. Sittenhän täällä onkin herkkupaloja vielä. No. Booster Erkki, normi uppoo, Grey Shadow -väri, jos muistan oikein tämän nimen. Näppärä luomuväri, tällainen aika matta, mutta samaan aikaan vedessä tää kiiltää tosi hyvin jostain kumman syystä. Itselläni on tällainen kelluva versio, mutta ajattelin nyt sitten tän uppoversionkin jostain. Wolf Creekin väre. Oliivi, ruskea. On todennut ainakin Real Ealien kohdalla, että oliivi on mun vesistöissä aika toimiva väri. Ja jotain luomu-boosteria piti hommata, koska mulla on tosi paljon noita ärsykevärejä, mutta sit taas tää luomut uupuu aikalaan. Tää on mun mielestä suht lähellä kuitenkin sellaista luonnollisen kalan väritystä. Tämmönen tuli sitten tilattua. Ja viimeisimpään ei vähäisimpään. Booster Erk, normi uppo, Hot Pike. Hot Pike, joka on Kanal Krattiksen ilmeisesti yksi suosikkivärejä, koska ne aina hehkuttaa tätä näin. Niin ajattelin nyt sitten itse ottaa tämän kokeiluun kanssa. Semmonen paketti tällä kertaa. Tyhjää täynnä. Ja tää on oikeastaan kiva tää lippis. Mulla ei ollut mitään kunnollista kalastuslippistä. Muutenkin, kun on aika merkkiuskolliseksi muuttunut tolle CVC-tuotteille, CVC-PFT,
Strike Pro. Saman nimen alla kulkee kaikki nää, niin olen muuttunut hieman tällaiseksi merkkiuskolliseksi, joten kaikki nämä tuotteet oli siis joko Piggy, Strike Prolta tai sitten ihan BFTtä. Mutta tällaista tällä kertaa, ja kohta on melkein 1000 tilaa täynnä, ja olen ajatellut, että heti kun 1000 ylittyy, niin pistän arvonnan tai kilpailun jonkin sorttisen semmoisen pystyyn, ja tarkempaa infoa tästä tulee sitten, kun se 1000 on ylittynyt. Että nyt en rupea vielä kertomaan mitään. Mutta tällaista tällä kertaa. Kiitos, että katsotte videoja, ja jos tykkäätte, niin painakaa tykkäysnappulaa ja tilatkaa kanavaa, jos teitä kiinnostaa nähdä näitä jatkossakin kaikkea, mitä nyt ikinä tänne kanavalle teenkään. Mut joo, kiitos, että katsoitte. Me nähdään ensi kerralla. Se on moro.